Arttu Kärki tässä, moi. Mä oon 17-vuotias puolustaja ja mä liityn Tapparan liigajoukkueen mukaan. Pelaajana mun vahvuudet on kiekollisessa pelissä ja mä tykkään operoida paljon kiekon kanssa. Kentällä mut tunnistaa rauhallisesta pelityylistä ja mun kiekollisista ratkaisuista. Persoonana mä oon erittäin rauhallinen ja mä tuun tosi hyvin toimeen erilaisten ihmisten kanssa. Mä odotan innolla tulevia vuosia Tapparan kanssa ja on hyvin otettu siitä, että mä pääsen työskentelemään Tapparassa. Terveisiä koko Tappara-perheelle.